Levi on varmasti Suomen tunnetuin piletys- ja laskettelukeskus. Täällä on vaatimattomat 16 000 ravintolapaikkaa, 25 000 petipaikkaa ja kymmenkunta hotellia. Harrastusmahdollisuuksia löytyy. Täällä on 43 rinnettä, 230 kilometriä hoidettuja latuja ja kesällä esimerkiksi golfkenttä ja erilaisia vaellusreittejä. Yksi Levi-hotelleista on Kylpylä-hotelli Levitunturi. Se on ammattiliittojen omistama ja omistajaliittojen jäsenet saa alennusta huonehinnoista. Proon osalta tämä alennus on 50% henkilökohtaisesta majoitushinnasta. Tätä etua käytetään vuosittain 6000 majoitusvuorokauden verran. Pari ahkeraa käyttäjää ovat esimerkiksi Juha ja Ulla Aalto Kouvolasta. Vaimoni kanssa ensimmäisen kerran tulimme tänne vuonna 1998 ja eilen illalla mietimme, monesko kerta tämä nyt tämänkertainen on, ja tultiin tulokseen, että tämä olisi 13 kerta täällä Levillä meillä, ja olemme joka kerta majoittuneet hotelli Levitunturiin. Painavimpana syynä hotelli Levitunturin käyttöön on juuri tämä Pro-liiton tarjoama jäsenetu. Tosi kaikki fasiliteetitkin on kyllä ihan kunnossa kyseisessä hotellissa. Ja nimenomaan monipuolinen palvelutarjonta, kylpylät ja hyvät viihderavintolat, siellä hyvät esiintyjät. Silloin kun 98 tultiin, niin mieheni tuli tänne pitämään kurssia ja läksin sitten mukaan. Ja mulla ei ollut kun nuo hiihtosukset ja ajattelin, että teen tässä pienen hiihtolenkin muutaman kilometrin ja sitten se vaan vei eteenpäin ja loppujen lopuksi kiersin koko Levin eli 18 kilometriä. Huomasin, että täällä on tosi viihdyttävät nuo, tai ladut oli silleen viihdyttävät, että ei ollut korkeita nousuja. Ja aika ajoin oli aina sellainen levähdyspaikka, josta mieleen jäi toi Sammun tupa, joka on tosi mukava. Aamulla herätään ja käydään uimassa aamuisin ja sitten aamupalalle ja siitä sitten harrastusten pariin mäkeä yleensä tänne etelärinteeseen me tullaan. Tykätään tällaisista pitkistä loivista rinteistä, ei enää olla sitä nuoren rämäpäisyyttä, että hakisi haasteita tuolta jyrkemmistä mäistä. Että tässä on hyvä tämä etelärinne pitkä ja sitten tuo koolirinne tuossa vieressä, mitkä on nyt ollut viime vuosina meidän käytössä. Levi on meidän ikäisille helppo paikka asua, olla ja tulla ja lähteä. Suosittelen kaikille.